aurinko paistaa. Menossa tuota kalalle tässä. Mitkä se on tunnelmat, Mika Nieminen? Saatte näyttää. Mahtava erämaamaisuus. Mitkä on tunnelmat? Hyvin nukkunen. Joo, levättiin tarpeeksi tuossa vähän semmoista. Syöty hyvin. Niin. Ja juotukin silleen kohtuudella seurassa. Nautittuna. Nyt näyttää hyvältä kelin puolesta ja toivottavasti joen alla on, ei kun siis sillä alla on kaloja. No niin, moro. Näin, joo. Hyvät on vihjeet ollut tähän asti, yksikään ei ole pitänyt paikkaansa, että näin. Siellä ei ole varmaan koko siltaa, mutta joo. Joo. No joo, nättiä on. Venäjä lähestyy ja tuota, kaikki muu pakenee. Mutta niin, pakenee toi aikakin, että kohta on saatana lähettävä jo kotiin. Toivottavasti tästä nyt vedetään nämä kalat tästä näin. Varmaan tuolia taitaa sitten jostain. Niin. No niin, heipä hei. Ei sitten.